Väsyykö sun ääni helposti, kun sä oot pitkään äänessä? Tuleeko siitä äänestä vähän semmoinen käheä? Tai tuleeko palan tunne kurkkuun? Mitä jos sulla olisi semmoinen äänenkäytön tekniikka, että sä voisit oikeasti käyttää sitä sun ääntä koko pitkän päivän, ilman että se rasittuu niin paljon, että sä et pysty tekemään sitä sun työtä? Tässä videossa mä kerron sulle 3 hyvää syytä, minkä takia sun kannattaa ehdottomasti harjoitella äänenkäyttöä. Äänenkäyttö tuntuu tosi hyvältä. Sä omaksut sellaiset äänenkäyttötekniikat, että se ääni myös kestää tosi paljon paremmin. Silloin kun sä luotat siihen sun omaan ääneesi, niin silloin myös sun viesti tulee kuuluviin. Sä voit luottaa siihen, että kun sulla on tärkeitä asiaa, niin sua kuullaan, sua uskotaan, sua halutaan auttaa, sun kanssa halutaan tehdä yhteistyötä. Silloin, kun sä osaat käyttää sun ääntä vaikuttavasti ja kestävästi, niin silloin sä voit oikeasti huokasta helpotuksesta ja nauttia siitä puhumisesta. Mä oon Liisi Pettersson, äänenkäytön ja esiintymisen valmentaja, ja mä oon ottanut tuhansia puheammattilaisia vapauttamaan vahvimman äänensä ja loistamaan työssään. Jos sä haluat lisää helppoutta, voimaa ja kirkkautta sun ääneen, niin tilaa maksuton kurssi tuosta alta ja ota nämä tekniikat haltuun.